Vastoin yleistä uskomusta sairauslomallakin saattaa saada työskennellä. Sairausloma tarkoittaa, että työntekijä on työkyvytön normaalista työstään, mutta se ei tarkoita, ettei työntekijä saisi tehdä yhtään mitään. Kevyt tekeminen on sallittua, kunhan se ei vaaranna toipumista. Työntekijä ei ole siis sidottu vuoteeseen, vaikka lääkäri olisi kirjoittanut sairauslomapäiviä. Tarkkana saa olla kuitenkin, millaisia sivutoimisia töitä sairauslomalla tekee, koska sairausloman tarkoitukseen nähden liian raskas työ voi osoittaa kyseessä olevan sairausloman väärinkäyttö, joka voi olla peruste päättää työsuhde. Sairausloma-oikeuden väärinkäytön arvioinnin lähtökohtana on, että työntekijällä ei ole oikeutta tehdä työtä, työskentely sairauslomalla ja varsinkin sivutoiminen ansiotyö on poikkeus tästä lähtökohdasta. Avainkysymys on, haittaako työntekijän toiminta hänen paranemistaan? Yleistä ohjenuoraa ei voi antaa, millaista työtä tai muuta toimintaa sairauslomalla saa tehdä, koska se riippuu sairauden ja työn luonteesta. Selkeästi lääkärin antamien lepomääräysten vastaisesti toimiminen voi hyvinkin olla irtisanomisperuste. Kysymys on kuitenkin kokonaisarvioinnista.